Morjesta pöytään, meitsi on Johe ja jutellaan vähän audion ja videon synkkaamisesta Adobe Premieressä. Jostain syystä on päässyt tässä viime aikoina vastailemaan tällaisiin kyssäreihin, että miten se audio ja video kannattaisi synkata esim. Premieressä. Niin ajattelin, että teenpä tästä aiheesta kanavalle videon, jospa tästä olisi jotakin apua niille, jotka painii tämän asian kanssa. Tässä videossa käyn läpi 3 erilaista keinoa, jolla sä voit synkata audiota videon kanssa Premieressä. Joten hypätäänpä suoraan asiaan. No niin, ollaan täällä Adobe Premieressä ja täällä mulla on vähän tämmöistä testimateriaalia tätä audion ja videokuvan synkronointia varten. Elikkä tämä ja tämä, nämä 2 klippiä kuuluu vähän niinku yhteen, elikkä nämä olisi tavoitteena synkata. Ja sitten nämä 2 klippiä niin on nauhoitettu OBS Studiolla ja meillä olisi tavoitteena katsoa myös näiden synkkaamista. Aloitetaan vaikka näillä 2 klipillä. Elikkä mä tuon tästä vaikka tän videotsun tänne. Tällä on, niin kuin näkyy, niin on videoraita ja sitten oma audioraita. Ja katsotaanpas. No niin, nauhoittaako? Kyllä, rek ja rek. Ja täälläkin jos liikutan hiirtä, niin... Kyllä, siellä kuuluu ääntä. Ja sitten tuodaan tänne tämä videoklippi. Elikkä tälläkin on niinku oma videoraita ja sitten oma audioraita. Elikkä nämä on nauhoitettu niinku OBS Studiolla ja tämä on nyt vähän niinku esimerkki siitä, että jos mä nauhoitan tämmöstä niinku YouTube-videota tai YouTube-tutoriaalia, niin tältä se aina niinku näyttää, kun mä tuon niinku tän oman naamakuvan, eli tän puhuvan pääkuvan tonne Premiereen ja sitten niinku monesti mä nauhoitan näitä tutoriaaleja varten niin kuin mun tietokoneen näyttöä. Ja nyt meillä olisi tosiaan tavoitteena niin kuin synkata nämä klipit. Se, miten mä useimmiten synkkaan audiota ja videokuvaa täällä Adobe Premieressä, niin mä teen se ihan manuaalisesti. Ilman mitään sen kummempia toimintoja, synkronointitoimintoja käyttäen, vaan ihan siis silmällä katson, että milloin audio ja videokuva on synkassa. Ja sehän on siis helppoa kuin heinän teko. Elikkä kun sä oot nää tähän tuonut, laitetaan nää klipit vähän niin kuin päällekkäin tässä. Ja sitten isonnetaan näitä niin kuin audioraitoja täällä. Sä voit ottaa tosta harmaasta viivasta kiinni ja sitten niin kuin isontaa tai pienentää näitä niin kuin audionäkymiä täällä. Ja nyt me ihan niin kuin silmällä tästä jo vähän niin kuin nähdään, että okei. Nämä eivät ole välttämättä nyt synkassa. Kuunnellaanpas. Hiirtäni pyörii hiiri. Kyllä. Hyvä. Siihen alkuun klaffi. Jes, ja niin kuin kuultiin, niin ne ei ole vielä synkassa. Ja sehän me nähdään jo siis tästä audioraidoista tosiaan. Ja nyt jos mä haluan laittaa nämä niin kuin klipit synkkaan niin sanotusti, niin silmällä tosta katsotaan, että okei, siirrellään vähän noita tänne päin, niin nyt näitten pitäisi olla aika lailla synkassa. Pieniä, kuunnellaanpas. Hyvä. Siihen alkuun klaffi. Ja tässä me nyt testataan, että kuinka... Joo, ehkä pitää siirtää 1 freimi tonne vasemmalle. Hyvä. Siihen alkuun klaffi. Ja tässä me nyt testataan, että kuinka ääni ja video synkataan. Yes. Ja nyt niin kuin kuultiin, niin nämä meni synkkaan, nämä videoklipit. Ja paremmin me ehkä myös nähdään tämä lipsynkki, eli huulisynkka. Että jos me siirretään tämä mun puhuva päävideo tähän niin kuin päälle, niin katsotaan nyt vielä. Kyllä. Hyvä. Siihen alkuun klaffi. Ja tässä, no niin, ja se oli oikeastaan niin kuin siinä. Elikkä ihan manuaalisesti synkkasin nämä klipit. Se ei ole tämän vaikeampaa. Eli se, miten sä teet tämän itsellesi helpoksi, on, että sä isonnat näitä audio-näkymiä tässä, missä näkyy tämä audio waveformi, tämä näin. Niin sit sä näet niin kuin paremmin tästä
niin kuin silmällä, että minkälaisia nämä audiot täällä on. Ja jos sä oot esimerkiksi tehnyt tällaisen niin kuin klaffin itsellesi tänne, jonkun tällaisen näin, niin se näkyy sitten tämmöisenä piikkeinä täällä audioraidassa. Ja sit sun on esimerkiksi näiden klaffi äänipiikkien avulla niin tosi helppo synkata sun niin kuin nämä materiaalit. Eli laitat vaan nämä tavallaan piikit ikään kuin kohilleen täällä audioraidassa, niin sit sun loppuääniraita pitäisi olla ihan oikein niin kuin synkattu. Yes. Ja sit mä yleensä vielä siivoon tavallaan nämä klippien alut ja loput tällä tavalla, niin nyt ne on niin kuin siististi tässä näin. Ja ainakin muistaakseni näissä klipeissä oli vähän niin kuin laatueroa näissä äänissä. Elikkä muistaakseni mä nauhoitin niin kuin tämän mun puhuvan pään videokuvan tällä webkameran mikillä. Okei. Okay. Ja sitten tämän näytön tallennusvideon mä muistaakseni nauhoitin tällä niin kuin pöytämikillä. Elikkä tähän pöytämikkiin tulisi niin kuin parempi laatunen ääni. Eli kuunnellaanpas, laitetaan jompikumpi näistä audioraidoista vähän niin kuin mutelle. Tuosta noin. Hyvä. Siihen alkuun klaffi. Ja tässä me nyt testataan, että kuinka ääni ja video synkataan. Ja joo. Kuulostaisi ainakin, että tässä on vähän niin kuin tosi hyvä toi äänenlaatu. Ja vaihdetaan tuo muteraita tosta. Siihen alkuun klaffi. Ja tässä me nyt testataan. Joo, aivan selkeä ero. Eli tämä ääniraita tässä ykkösaudioraidalla, niin tässä on huonompi laatunen tämä ääni. Okei, ja nyt jos me haluttais, niin me voitais korvata toi niin kuin huonompi laatuisempi ääni tolla parempi laatuisella äänellä, jos halutaan. Niin jos mä vaan heivaan tän parempi laatuisen klipin tähän huonompi laatuisen klipin päälle, niin se korvaa sen näin. Ja nyt jos kuunnellaan taas. No niin, nauhoittaako? Kyllä, rek. Ja rek. Ja täälläkin jos liikutan hiirtä, niin pyörii hiiri. Kyllä. Okei, näin me synkattiin kaksi eri niin kuin videokuvaa ja niiden ääniraidat. Ja nyt mun olisi niin kuin helppo tässä alkaa leikkaamaan tätä videota, koska ääni on nyt niin kuin synkattu videokuvan kanssa. Eli nyt jos mä alkaisin tästä tekemään vaikka tutoriaalia, niin mä voisin vaikka ton mun naamakuvan niin kuin pienentää tänne näin vähän niin kuin pienemmäksi. Laitetaan se tonne kulumaan. Ja sitten katsotaan mitä täällä tapahtuu. Ja tosiaan jos mä tässä jotain höpötän ja täällä menen vaikka klikkailemaan tänne. Kyllä ne näytti olevan synkassa. Muista pistää tykkäystä tälle videolle, jos opit siitä jotain uutta, ja laita ihmeessä mulle jotain kommenttia ja pistä myös Meitsin YouTube-kanava tilaukseen. Kiitos ja arvosta. Jos haluat tukea Meitsin YouTube-kanavan toimintaa, niin tämän videon alapuolelta kuvaustekstistä löytyy semmosia linkkejä vaikka näihin Adoben tuotteisiin, ja jos sä niistä linkkeistä klikkaat ja päädyt ostamaan jonkun Adoben tuotteen, niin minä saan siitä sitten semmoisen niinku välityspalkkion. Se ei maksa sulle tietenkään mitään ekstraa, mutta pystyt siinä samalla tukemaan tavallaan tätä mun YouTubettamista. Joten iso kiitos. Jatketaan. Alright, no sit meillä oli vielä nämä kaksi klippiä täällä, jotka vois tavoitteena synkata tässä. Ja katsotaan nyt vaikka parilla eri keinolla näitten niinku synkkaus. Heiva taas vaikka tää videokuva ensin tänne ja katsotaas mitä täällä on. Rekille, eli puhelimella nauhoitan nyt videota. Ja ääntä mä nauhoitan tällä pöytämikillä. Eli tästä tulee nyt toivottavasti niin kuin parempi laatunen tämä äänen tallennus. Ja niin kuin nähdään, ehkä toivottavasti, niin se tallentuupi tuonne noin. Tällä hetkellä. Yes. Niin heivataanpas tämä tänne. Kokeillaanpas sitten semmoista ihan äänen synkkaus, vähän niinku toimintoa täältä
Adobe Premierestä. Eli valitaan tämä audioraita ja sitten tämä videoraita. Ja sitten klikataan hire oikealla ja täällä on tämmönen Merge Clips. Tuossa noin. Klikataan siitä. Se antaa sille klipille uuden nimen, eli Merged tuolla lukee. Ja tämän pointti on nyt nimenomaan se, että se synkkaa noi video- ja ääniraidan keskenään ja yhdistää nämä klipit vähän niin kuin yhteen. Me voidaan tästä valita, että minkä mukaan se synkronoine. Eli valitaan audion mukaan se synkkaa nämä materiaalit. Ja ihan sama oikeastaan, että mikä me näistä nyt tässä tapauksessa käsittääkseni valitaan. Jos me halutaan säilyttää toi niin kuin videoklipin se originaali ääniraita, niin sitten tuosta rasti pois. Mutta jos me ei haluta säilyttää sitä, niin sitten painetaan tuosta, että remove audio from AV clip. Et jos me halutaan ainoastaan, että tämä erikseen mun pöytämikillä tallennettu ääni jää tavallaan tohon yhdistettyyn merged klippiin, niin sitten painetaan tuo rasti päälle. Ja kokeillaan huvikseen, mitä tapahtuu. Eli painetaan OK. Nyt se vähän ruksuttaa ja se luo tänne oikeasti niinku uuden tämmösen klipi. Lukee varmaan, että merged, kyllä. Ja heivataan tää tänne aikajanalle. Ja nyt, niin kuin nähdään, niin meillä on täällä näin klippi, jossa on tämä video ja sitten siinä on toi pöytämikillä nauhoitettu ääniraita. Ne on nyt niin kuin synkassa, ainakin toivottavasti. Katsotaan. No niin, pistetäänpä tämäkin rekille. Eli puhelimella nauhoitan nyt videota. Näyttäisi olevan ihan synkassa, mutta jos sä tosiaan haluat jostain syystä säilyttää sen tämän videoklipin sen niin kuin originaalin ääniraidan, niin sitten vaan muista ottaa tästä tämä rasti pois, niin sitten se niin kuin säilyttää sen videoraidan ääniraidan tuossa myös. Jes, ja sitten katsotaan vielä toista semmoista audion synkronointitoimintoa, mikä täältä Premierestä löytyy. Ja tämä toiminto löytyy täältä, eli jos mä maalaan vaikka nämä klipit, näin, ja klikkaa hire oikealla, niin täällä on tämmönen nappi, tämmönen synchronize-nappi, mutta tää on nyt harmaana. Ja se johtunee siitä, että tää toimii tietyllä tavalla täällä Premieressä tää toiminto. Ja se tietty tapa on sellainen, että nämä kaikki videoklipit ja audioraidat pitää käsittääkseni olla niin kuin omilla raidoillaan täällä. Nyt jos mä haluaisin synkata niin kuin tässä näitä klippejä jonkun tietyn ääniraidan mukaan, niin mun pitäisi laittaa nämä videoklipit ja niiden niin kuin audioraidat niin kuin omille raidoilleen tänne kohtaukseen. Tällä tavalla niin kuin asemoida. Sen jälkeen kun ne on tänne asemoitu omille raidoilleen, niin sit mä voisin niin kuin synkata noin materiaalit. Mutta eipä tehdä sitä nyt tähän. Mä teen huvikseni tänne vaikka niinku uuden kohtauksen, johon mä tuon vaikka nää OBS:llä nauhoitetut klipit. Eli tehdään näistä uusi kohtaus, näin, ja mäps näytän. Eli jos mä nää nyt maalaan ja klikkaan hire oikealla, niin tämä ei ole voimassa, tämä synchronize-toiminto. Mutta jos mä heivaan nää omille raidoilleen tällä tavalla, näin, ja sitten painetaan täältä hire oikealla, niin nyt tää on synchronize-nappi voimassa. Painetaan siitä. Ja nyt mä voin tässä päättää, että taas, että minkä mukaan tää niinku synkkaa nää klipit. Ja kokeillaanpas laittaa vaikka tuo ykkönen tohon ja painetaan, että OK. Niin mitä tää nyt tekee? Joo, nyt se synkronoi noi klipit ja menikö ne nyt synkkaan sitten? Kyllähän ne meni. Hyvä. Eli täältä audiosta nähdään, että ne on ihan synkassa. Jes, eli tiedoksi täällä on myös tämmönen synchronize-toiminto olemassa, jota kannattaa ihan käytellä. Jos kokee vaikka, että tuo niinku manuaalinen synkkaaminen ei ole se oma juttu.
Alright, eli tällä tavalla synkataan audiota Adobe Premieressä. Eli tässä videossa ollaan käyty läpi 3 keinoa tähän synkkaamiseen, eli ihan manuaalinen synkkaaminen, jota itse harrastan eniten. Sitten oli se Merge, Clips, toiminto ja sitten nyt tämä Synchronize-toiminto. Semmosta. Jos opit tästä videosta jotain, niin muista pistää tosiaan tykkäystä tälle videolle. Ja ei muuta kuin kiitoksia kattomisesta ja meitsi on Johe ja nähdäänpä seuraavassa videossa. Skädään!